Ei se mitään haittaa. Ei se mitään haittaa. Terve vaan. Lähdetään testaa Hondaa ja säätämään vähän iskareita. Sillä olisi uudet jouset eessä ja takana ja merkittävästi jäykemmät. Sillä voi vetää patti ihan täysin. Ei mene niin peräpohjalla, mitä se on joskus mennyt. Ai että. Pääsee lujaa. Jäykältä vaikuttaa. Todella jäykkä. Nyt taas sitten friisäkki. Kästä iskariverhot. Verhot tuomitko. Mä oon harrastaja, en ammattilainen. Se on niinku, jos tuosta mitataan. No, mihinkään laittais kipupiste. Tää tuu 66,5. Se on se 2 senttiä. Elikkä no 2 senttiä on friisäkki. Tuota esijännitystä täältä ja pyörittää sitten joko kireemmälle tai löysemmälle tuota jousta. Sitä nyt vähän pitää ottaa sitten niinku löysemmälle. Mut se olisi tietysti, tällähän voisi ajaa vielä lujempaa, jos olisi vähän kireemmällä. Mutta onneksi mä en oo semmonen kuski, niin pitää varmaan sitä oikeesti löystyttää. Joo. Lähdetään testaa. Herra jestas, kun on rankassa kunnossa. Vaikea vielä sanoa oikein mitään. Onhan tää ihan erilainen kuin ennen. Jäykkä kuin mikä. Keulaa ehkä pikkusen pitää saada pehmeämmäksi. Eihän se nyt... Se ottaa kaiken vastaan hienosti, pitää löytää vain se luottamus nyt tuohon alustaan, että muistaa minkälainen se on ollut. Joo. Tuolla menee semmonen loiva kurvi, missä on isoa pattia, niin mä visualisoin sen asian päässä, että mä ihan samalla tavalla. Tähän tokalle ringille tuli ja että nyt on iskun paikka ja ei vittu tuolla tavalla. Ei. Onneksi et ollut siellä. Mä yritin sitä antaa tässä kaasu, että olisi näyttänyt vähän siistiltä. Joo. Otetaan vähän työkalluja kättä ja testataan, mitä sille voitaisiin tehdä. Pieniä muutoksia. Voisi nyt tehdä ainakin keulaa ja peräpää tuntuu pelaavan ihan hyvin, että en mä tiedä muuttaisinko mä sitä säkkiä vielä. Momenttiavain, sitä saa muutettua. Ja käyttäkää ihmiset niskatut ajaessa, mutta älkää rassata, se tulee kaula tai kirjaimellisesti korville. Sulla oli 10. Tiputetaan keulaputkia ensin. Tai ei niitä tiputeta, vaan keulaputkia nostetaan, että saadaan keula pikkusen alemmas. Mä en ole tätä ikään tehnyt niin, että mulla on ollut rengas paikallaan. Mä oon yleensä aina säätänyt vaan suoraan kuullut rengas irti ja iskenyt sen sitten
tiettyyn korkeuteen, mutta kokeillaan nyt tällä. Onko vaikutusta? En tiedä, mä oon vaan ajanut, en oo siis säätänyt. Että ihan tämmönen perusharrastaja vaan. Nyt käy niin kun ottaa tarpeeksi löyselle, niin koko paska tippuu tuosta. Siinä ollaankin sitten keula irrallaan tossa. Se ensin vaikeimman kautta 2 tuntia jotakin ja sitten tajuu, että se olisi voinut tehdä helpommin. Tässä on hyvä se, että jos tää nyt ihan oikeesti menee päin helvettiä tämä homma tässä. Mä oon se editori, niin mä voin tietokonepöydästä editoida tämän koko paskan pois tästä. Ei tarvitse muuta kuin nolata vaan itsensä itselleen. Eikö sitä mukaan saa liikkeelle tästä? Jotta asennusnuuska niin jaksaa paremmin painaa. Vai mitä Reika? Häh? Mikä siellä? Se karhu. Nyt se tippuu. Joo. nyt se saatana tippuu. Noniin. Siellä oli vaan joku paska välissä. Paljonko siellä on? Tuon verran. Ja tuon verran. Ottaa vähän reippaa. Vaan alustavasti. Mitä vittua se tippuu nyt taas? Voi. Tulee hiki tässä rassussa enemmän kuin ajaessa. Kyllä kaloit palaa. Mä koitan vetää heti raakaa suoraan noinkin reippaasti ylös, niin katsotaan miten se muuttuu. Kun mä en oo ikään siis aina ajanut sillä, että ne on melko niin alhaalla nämä putket. Niin sekin voi tietysti vaikuttaa. Tässä on jo niin iso ero, että varmasti kyllä huomaa. Ostakaa ihmiset Oral-B:tä. Tää on tässä Nobelin rauhanpalkinto antaa sille, kuka tämän kehitti. Aivan järkyttävän hyvä kampe. Sitten tuolta Momentti. Pidän tuo kiinni, ettei se mene karkaa ihan päin persettä tuo. Ei, nyt se menee kyllä. Nyt on tässä Momenttiavaimessa nyt kyllä joku. Ei käyttäjässä. Ei, nyt se meni kyllä ihan liian kiinni. No mikä tähän nyt tuli? Hyvin se toimi vielä, kun mä tuon kiinni laitoin. Otetaanpas se nyt ihan vaikka tuohon, niin testataan, että pelaako. Ei tätä saa niin lujaa vääntää, että meillä tuli tekniikka vailure, eli Momenttiavain meni rikki. Niin onneksi meillä on tekoäly olemassa. Niin kysyttiin siltä sitten, että mikä on homman nimi, niin pikku räikällä koittaa vaan tasaisesti kiristää, niin sais tämän iskaritestin ees tehtyä. Kun en mä kerennyt kuin 2 rinkiä ajaa ja sitten tää alkoi tää kummelishow sen jälkeen, niin kokeillaan tällaista motorsporttia. Ja mistä veto on? Ei ole. Joo, no niin. Katoin, että multa oli sanomassa, mistä veto, että multa puuttuu 10 pikkuräikästä. No pikku hylsy puuttu, mutta onneksi oli tää pisempi. Aivan liian kiinni. Joo, tää on ihan niinku sakeli 100 newtonissa. On tämmönen kirvesmiesasennus, niin lyö ihan rannekireyteen vaan. Ja edelleen painotan se, että ei on momenttiavain, mutta se on rikki. Saatana. Tää kyllä kiristää. Noin. Sitten tuolta
linnun kokoinen ötökkä meni tuosta ohi. Näittekö sillä kameran päässä? Tää on hävyttömän kokoinen otus. No, testataan nyt tuolla. Ei. Pitää muuten muistaa tämä laittaa kiinni kanssa. Ennen kuin lähtee. 1. 2. Tää on vaikka 3 naksua auki. 1. 2. 3. 2. 3. 2. 3. Noin. Jos keula. Kun peräpää ei, se on jäykempi, mutta se ei oikein niinku tehnyt mitään. Ei jäänyt mitään semmoista asiaa mieleen tossa, että se voisi. Tietysti vähän kun se on jäykempi, niin paljon huonompi pito on tällä hiekalla, mutta se on mitä on. Ja ei ole kauharengasta, niin ei se voikaan niin hyvin pitää tuossa. Ei koki hieno auto. Se niinku tihkuu sitä testosteronia tästä autossa. Kun... Sakeli. Vai ransittimiehet tietää. Noi. Sitähän melkein voisi sitten koittaa, minkälainen se on. Kuski tähän. Mulla muuttui paremmaksi nyt tuo keu. Otti niitä auki ja ei se vielä ehkä ihan optimi oo, mutta tämä tuo pysyy niin paljon paremmin balanssissa. Kurvii nyt itelle tää pyörä. Saa painopistettä vähän enemmän eteenpäin. Kun mä taas enskaa ajan ihan eri tavalla. Mulla on siellä aina putket niin. Mutta siis toimii toistepäin mulla siinä paremmin. Sitä aikoo on tämmönen hybridiurheilija kun ajaa enduroa ja motocrossia. Vai mikä vittu onkaan. Alusta toimii hyvin tällä hiekalle. Nyt se alkaa löytymään semmonen luotto tuohon. Eikä se tee mitään yllätyksiä. Se tuossakin pikkuloikalla vähän aggressiivisesti lähti tuolta. Tulin tosi huonossa kulmassa siihen hyppyriin. Niin huonompi alusta se olisi varmaan ponkauttanut se vintturaa, mutta ei tuo. Se tuli uraa pitkin tosi nätisti. Nyt pysyy, ei se mene lähellekään niin etupainotteisena mitä se meni, eiku takapainotteisena mitä se meni ennen. Nyt se kumminkin jotenkin päin pysyy tuolla vallista. Ihan kaikki ei voi laskea iskareiden varaan se, että ei ole niin hyvä kuski. Nyt tuntui
paljon paremmalta. Onhan tää raskasta, ei tästä mihinkään pääse. Mutta alkoi löytymään vähän ajotyyliä ja nyt havaitsee vähän miten tuo iskarit pelaa. Tai miten ne muuttuu. Ja aika paljon enemmän surutta saa. Nytkin tuli tuolta mitään, vaikka tuli vähän ehkä ylipitkäksi tää hyppy. Ei niinku mitään pohjaamisen merkkejä eikä mitään. On ehkä pieniä juttuja, mitkä ei ehkä toimi saviradalla, mutta en mä enempää ainakaan tähän hätään tätä muuttaisi. Että vielä kun saa tuntea alle, kun tää on vähän niinku uuden pyörän opettelua taas, vaikka on sama pyörä, mutta 4 koko jäykemmät jouset, mitä on ollut aikaisemmin. Niin sykekin tällä hetkellä, jotka on ollut jo paikallaan, niin 150 näyttää vielä. Hienointa mitä voi tehdä housut jalassa, ajaa rossipyörällä tai enduropyörällä. Rossikuskit sanoo, että enduro on perses. En yleistä, mutta kumminkin ajakaa molempia, ne on molemmat ihan yhtä hyviä. Kaikille niille, jotka haukkuu enskakuskeja. Saatana. Se on mukavaa sekin. Joo. Niin mä luulen, että käsiin sattuu, keuhkoihin sattuu, suuhun sattuu, sieluun sattuu. Oikeastaan nyt mihinkä keksii vaan, niin sattuu tämä pikkujutun jälkeen. No se tekee hyvää, kun tekee vähän pahaa. No niin. Hyi. Lähdetään kokeilemaan. Alkaako olla päivä pulkassa? Kyllä se tähän hätää. En tiedä kauanko. En tiedä. En ole kattonut kelloa. Maistuu niin veri suussa. Oikein niinku keuhkoihin alkoi sattumaan jo tuolla. On hiittiä vetäis. Tää on sitä hiittiä. No, mutta olevinaan kuumana käy tää pyörä. Tää haisee vähän niinku palannut tässä. Tuo joo, ois muovi ottanut tuo. No tää putkikin. Onhan mulla täällä nestettä. Kyllä sillä ainakin on ollut, eikä se ole kyllä vuotanut. Että. Mutta hei niin. Jos katoitte viime viikonlopun GP:tä Lommelista Herlingsi, kun Hondalla ajaa, se voitti 1-1. Molemmat erät ylivoimaisesti ja noitu silti siellä haastattelussa, että kun pyörä ylikuumenee, niin onkohan tässä jotakin samaa? Saattaa olla. Tänään siellä saa Honda kyytiä. Kameramies lähti kokeilemaan pyörään. Koitetaan sillekin saada vähän ajokuumetta, tai pyöräkuumetta lähinnä. Simpanssi, mitä sä huuat siellä, häh? Joo, ei teillä ole mitään saumaa kuule, kun mä tänne hyökkään perkele. Ja onko näin? No. Linkin, että saatana sai Honda sikaa nyt siellä. Että vähän pelotti, että leikkaako se kiinni. Oliko minkälaista? Kyllä se niinku, siis ei ainakaan kodilta tunnu, voin sanoa. Joo. Kyllä niinku on forkut kyllä jumissa. Oh. Hieman tuo leikattu käsi oireilee, mutta ei se mitään haittaa.
Jos tekee. Ja tää on niin armoton tää rata, että Sanoppa, joo ei tää helppo oo kyllä niinku ollenkaan. Tätä enduroa pitäisi tulla testaa. Se voisi olla ihan meikälle sopiva. käydään joku viikonloppu ajamassa tuossa. Ajetaan semmonen vähän savarityyppinen, kun voisi tehdä ihan sillä, että käydään ajelemassa siinä ja voisi kuvata vaikka ihan tämmöisen videon kanssa Juu, siinä samalla. ehdottomasti. Se sopii kyllä oikein. Saatana. Joo, tähän on hyvä jättää. Kyllä, kiitos. Kiitos.